yksin kojussaan. Hän ei tiedä tulevaisuuttaan, tai kuka sellaistaan haluaisikaan. Ei ainakaan tuo mies, joka istuu vaan. Hän on mandariini kauppias, wow wow. Hän on mandariini kauppias, wow wow. Oh yeah. Silloin kun joskus luokseen poikkeaa, hän tarjoaa tälle mandariinia. Liikevaihto ei oo päätä huimaa, vaan mandariineja on aina tarjolla. Hän on mandariini kauppias, wow wow. Kitaran jalka sillä soittaa rockia. Hän onkin rock and rollin kuningas, wow wow.